Sitten tässä on Foster's yksi Suomen ehkä paskimmista uista. Kuva. No ei. No. Sitten tässä on paskinous. Köfferk. Ja taas. Hyi. No. Ja sit tietty. Kaikki nuoret ja alle 18-vuotiaat. Älkää polttako. Se ei tuhoa kun tupakoivat kuolevat nuorempina rekkare förstik. Tupakointi on hengenvaarallista. Rökin kandida. Eli Ruotsin versiossa lukee tupakointi tappaa. Mut en oo kuollut. Ja mä oon Jarkko vitun Lindqvist.